Tervehdys. Tänään ollaan täällä Pohjois-Kirkkonummella Kauhalan ulkoilualueella. Tämä on tämmönen aika pieni, vähän hajanainen alue, ei mikään luonnonsuojelualue, mutta tämmönen, missä kuitenkin liikkuu ihan mukavasti tämmöisen yhden päiväretken. Tämän itse alueen lisäksi niin käydään katsomassa vielä tuolla pohjoispuolella semmonen Viinakallion lippaluola. Se on ihan mielenkiintoisen näköinen. Ei muuta kuin tervetuloa mukaan reissuun. Jos haluaa niin sanotusti päästä helpolla, niin kaksi tämän alueen ehkä hienoimpia paikkoja näkyy tässä melkein heti kun parkkipaikalta lähtee. Eli ihan ensimmäisenä, niin kun on kävellyt ehkä semmoinen 100 metriä, niin näkyy tuommoiset todella isot, hienot kalliojyrkänteet. On ihan pystysuorat, siinä on todella majesteettisen näköiset, kun siinä alla seisoskelee. Ne on myöskin kalliokiipeilijöiden suosiossa, eli siinä on tiettävästi useitakin eri reittejä, että täällä on välillä aika paljonkin kiipeilijöitä harrastuksensa parissa. Toinen, mihin sitten törmää oikeastaan saman tien samoihin aikoihin kuin siihen kalliojyrkänteeseenkin, niin on tämä metsäpuro. Ja mä itse tykkään tämmöisistä puroista tosi paljon. Ne on mun mielestä tosi hienoja semmoisia piristäviä valopilkkuja metsän keskellä. Ja tääkin tässä nyt solisee aika paljon pienempänä kuin mitä se keväällä teki. Eli nyt on vähän kuivahkoa ollut tässä muutama viikko, niin vesi on aika vähissä, mutta kyllä siinä vielä semmoinen rauhoittava metsäpuron solina on. Se on tosi mukava tässä puron viertä käveleskellä. Puron vartta olisi voinut jatkaa semmoiselle pienelle lammelle, mutta mä nousin nyt sitä puronotkosta vähän ylöspäin tämmöiselle polulle, tai lieneekö jopa vanha metsäautotien pohja. Ja lähden menemään nyt kohti sitä Viinakallion lippaluolaa tätä pitkin. Tää tekee pienen lenkin, mutta toisaalta tää on erittäin helppoa ja nopeata kävellä, niin valitsin nyt tämmöisen vaihtoehdon ja tullaan sitten takastuulessa sen Kakarlammen kautta vielä piipahtamaan. Onneksi keli näyttää nyt suosiva, vaikka eilen näytti vähän epävakaiselta nuo ennusteet.
Täällä sitä nyt vihdoinkin ollaan. Viinakallion Lippaluolan jykevän graniittilipan alla. Olipa aikamoinen tuleminen ja vielä vähän haeskelu tässä Kallion Jyrkäntien juurella ennen kuin tää lippa löytyi, vaikka ei tää nyt mikään varsinaisesti pieni olekaan. Eiköhän tässä silti ole kahvikuksallisen nyt ansainnut. Ainakin yhden tarinan mukaan tämän Viinakallion Lippaluolan nimi juontaisi tuolta 1800-luvun lopulta tsaarinvallan ajalta. Silloin kotipolttoisen polttaminen oli kiellettyä ja niinpä lähikylien kaikki viinapannut kerättiin nimismiehen hellään huomaan. Paitsi yksi, joka sitten jotenkin onnistuttiin pitämään piilossa ja se oli jemmassa täällä tämän lipan alla ja tuossa on vielä edessä pari todella isoa kivipaatta, niin se oli täällä hyvässä piilossa ja tiristeli täällä sitten korpikuusen kyyneliä salassa nimismiehen katseelta. En tiedä, onko tarina tosi, mutta tällaisen ainakin nyt tuolta löysin. Myöntää täytyy, että kun tuossa on tonneittain tuota kiveä yläpuolella, niin ei voi mitenkään välttyä siltä ajatukselta, että ei kai se nyt just tänään ole se päivä, kun se sieltä antaa painovoimalle periksi ja rysähtää alas. Joskushan sekin varmasti tapahtuu, mutta eiköhän se siinä ole uhmannut säitä ja luontoa jo aika monta tuhatta, ehkä kymmeniä tuhansiakin vuosia, että ehkäpä se nyt ei juuri tällä hetkellä, en mä tässä nyt niin kauan ole, niin sieltä alas rysähdä. Täällä Kauhalan alueellahan ei olekaan mitään varsinaisia tällaisia palveluita, ei ole huusseja eikä tulipaikkoja, laavuja tai vastaavia, että tämä on sinänsä ihan luonnontilainen polku ja risteilee siellä täällä, nekin lähinnä syntynyt ehkä aikojen saatossa, ei mitään tehtyjä ja merkittyjä reittejä sen suuremmin. Kappas vaan, se rupesikin vähän satamaan vettä. Sinänsä ihan hyvä, että on tässä luolan suojissa kohtuu mukavasti, mutta sikäli tietysti vähän huono, että mä oon tän koko reissun täällä kaikkein kaukaisimmassa pisteessä. No ei se onneksi kauaa satanut, eli kyllähän tästä pääset taas ihan tonne polun päälle. Tauko teki kyllä hyvää. Tää oli ihan mielenkiintoinen nähdä tää Lippaluola. Keväällä kävin ensimmäisen kerran ja nyt vähän vehreämpää aikaa uudestaan. Ei muuta kuin kimpsut kasaa ja reppu selkään.
Jahas. Se Kakarlammen käynti, mistä mä tuossa alkumatkasta puhuin, niin se saa kyllä nyt luvan jäädä toiseen kertaan. Täällä on yksinkertaisesti ollut niin paljon nyt nähtävää ja kuvattavaa, että aika on rientänyt kuin siivillä ihan kirjaimellisesti. Ja täytyy nyt suunnata aika lailla suorinta tietä kohti kotia. Mutta ehkä sitten jollain toisella reissulla piipahdetaan siellä lammellakin. Se on kyllä ihan pittoreski pieni metsälampi, että sen rannalla on mukava esimerkiksi eväitä kyllä nautiskella. Mutta tässä sai vähän yleiskuvaa siitä, mitä täältä Kauhalan alueelta löytyy. Ja nähtiin myöskin toi Viinakallion lippaluola. Nyt se sade ei kuitenkaan sitten ihan vielä loppunut sinne luolalle. Se on tässä vähän vettä heitellyt matkan varrella. Toivottavasti viihdyitte mukana seurassa ja nähdään taas uusien luontohetkien parissa. Ei muuta kuin morjens!